Asiat, jotka kannattaa, on kauppa ja merenkulku. Alex on nyt käynyt tekemään kauppaa, joka auttaa merenkulkua. Siis on tehnyt kauppaa. Ja tämä ei ota vääräleukoja harmittaa, kun Suomi onnistuu. Ja vielä sen yhden ilkeän oranssin miehen eli Trumpin kanssa. Mutta tästä voi Alexander Stubbia ja hänen hyviä välejään Trumpiin kiittää. Toki tarvettakin on, mutta mä en millään jaksa uskoa, etteikö tämä olisi myös jollain tavalla henkilökysymys. Totta kai se tarvekin siellä on. Ja meillä on osaamista Suomessa. Stubbin kannattaa pelata useamminkin golfia. No, ei se golfista varmaan ollut kiinni, mutta näin jotain kaupankäynnistä tietävänä, niin tää on hyvä juttu. Vaikkakin ne ehdot eivät ole Suomelle välttämättä parhaat mahdolliset, mutta harvoin se kauppatilanne on sellainen, että saat kaiken mitä haluat. Loistavaa. Ei se Trump niin huono asia olekaan välttämättä, ainakaan tässä asiassa.